Internetin keskustelupalstat ja kuvasivustot ovat muotoutuneet uudeksi nuorten oleskelupaikaksi, nettikartsaksi. Siellä kuljetaan, näyttäydytään ja katsellaan toisia. Kuvagalleriat pursuavat miljoonia lasten ja nuorten poseerauskuvia. Jälkikasvun itsestään ottamat rohkeat kuvat voivat olla vanhemmille yllätys. Harva vanhempi ymmärtää, että ne voivat päätyä mihin hyvänsä. Nyt nähtävän jutun kuvia ei voi suositella alaikäisille, vaikka ne ovatkin löytyneet juuri alaikäisten käyttämiltä sivuilta. Meitä sitoo yksityisyyden suoja, siksi nettikuvien henkilöt on käsitelty tunnistamattomiksi. Mutta netissä kaikki näkyvät avoimesti, lasten ja yksityisyyden suojaa ei ole. Tämä video on vain yksi otos siitä, mitä internetissä tehdään ja nähdään. Erilaisia kuvagallerioita on useita. Suurin Suomessa on IRC-galleria, josta löytyy yli 2,5 miljoonaa otosta. Kävijöitä on satoja tuhansia, enimmäkseen yläasteikäisiä tyttöjä. Moni käy osoitteessa päivittäin. Mitä te siellä IRC-galleriassa teette? Katsellaan tuosta kuvia. Kenen kuvia? Kavereiden. Periaatteessa IRC-gallerialla on tiukat säännöt. Todellisuudessa rekisteröityneet jäsenet voivat liittää sinne mitä linkkejä hyvänsä. No, tiesittekö te, että teidän kuvia voidaan sieltä oikeasti imuroida ja manipuloida ja käyttää vaikka missä muissa yhteyksissä? En mä oo tullut ajatella. En mäkään. IRC-galleriasta vastaa espoolainen Dynamoid Oy. Yhtiössä on 6 osakasta ja se työllistää 10 henkeä asiakaspalvelu- ja kehitystehtäviin. Liikevaihto on kovassa kasvussa. Käyttäjä tulee jatkuvasti lisää ja samoin tietysti sen mukana liikevaihtoa. Missä menee raja? Teillä tulee päivittäin lukuisia uusia käyttäjiä. Raja menee 700 000 kohdalla suurin piirtein, arvelisin. Alkukesästä Dynamoid Oy lähestyi muun muassa opettajalehteä IRC-gallerian kirjeellä. IRC-gallerian kautta ovat lukemattomat nuoret löytäneet uusia ystäviä ja tuttavia eri puolilta maata. Valitettavasti monet nuoret eivät ymmärrä omaa parastaan asiassa. Vetoammekin teihin, arvoisat opettajat, että kiinnittäisitte huomiota oppilaiden internetkäyttöön ja mahdollisuuksien mukaan levittäisitte viestiä eteenpäin myös vanhemmille. Minkä takia te lähetitte tämän kirjeen opettajille? No, koska me ollaan huolissamme näistä kaikista nuorista, joita ahdistellaan ja on julkisuudessa ollut paljon esillä kaikenlaiset pedofiilit ja muut, niin me haluttiin varmistaa, että ainakin meidän käyttäjät on turvassa. Oikeasti, jos sitä käyttöä oikein, niin ei siellä tule mitään kauheita vastaan. Jos sitä vaan osaa käyttää, niin kaikki on hyvin. Oletteko te ihan varmoja? Ollaan aika varmoja. No miten 2,4 miljoonaa kuvaa ja niihin liittyviä linkkejä voidaan valvoa? Heikosti, mutta sen takia käyttäjät itse tekee ilmiantoja, joiden pohjalta sitten toimitaan. No miten te valvotte sitä, että sivujen käyttäjät tosiaan on 12-vuotiaita? Sitä ei hirveän hyvin voi tehdä. Noin, täältä löytyy tämmönen heppu. Ja sitten tämän kotisivu on tietysti täällä www.itsetyydytys.org. Sitten mä löysinkin jo tämmösen. Ja isoveljen kaverin käsittelyssä ja niin edelleen ja niin edelleen ja itsetyydytysohjeita. Niin kenen nyt näistä pitäisi ottaa vastaan? Noista kuvista. Varmaan sen, joka niitä tekee. Eli tätä itsetyydytys
orgin ylläpitäjää varmaan pitää lähestyä. Missä tapauksessa tällaiset otetaan pois? Onko tämä asiallista vai asiatonta? En tiedä. Onko toi asiallista vai asiatonta? Jos ensin selvittää, mistä tässä on kyse. Niin. Otatteko te vastuun tällaisista? Ei me tämmöisestä oteta vastuuta. Hiljattain julkisuudessa oli tarina Henriikasta, joka ajautui prostituoiduksi 16-vuotiaana laitettuaan kuvansa nettigalleriaan. Pelastakaa lapset ry:n uusin raportti lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä internetissä toteaa, että lapsiuhrit voidaan jäljittää tai tunnistaa vain poikkeustapauksissa. No, 12-vuotiaat tytötkin laittavat vähintäänkin vietteleviä kuvia nettiin. Mitä se kertoo tästä ajasta? Siinä haetaan jotain sellaista, kun edes hetken saisi olla tunnettu ja julkis. Millaisia riskejä siihen pahimmillaan liittyy? Siis ne voi todella päätyä pornosivustoille. Ne voi päätyä ihan pedofiilirenkaiden sivustoille. Pelastakaa lapset ry nettivihjesivuille on tullut tuhansia ilmoituksia lapsipornosta. Mutta mikään ei estä levittämästä nettigallerioiden kuvia minne vain, vaikkapa jalkapallofoorumiin arvosteltavaksi. Jos puhutaan niin tästä lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä internetissä, niin se pahenee koko ajan. Siis meille tulevien vihjeiden määrä lisääntyy jatkuvasti ja materiaali raaistuu. Materiaali muuttuu yhä enemmän sen tyyppiseksi, että tuntuu, että se on niin vähän niin kuin tilausmateriaalia tai räätälöityä, että haluaisitko tämän tyyppisiä kuvia vai tämän tyyppisiä kuvia, jolloin selkeästi siitä tulee vähän semmoinen katalogi, niin että meillä olisi tämmöisiä vaihtoehtoja, mikä sua kiinnostaa. Ketkä siinä on taustalla? No kyllä siinä on itse asiassa isossa osassa silloin, kun puhutaan kansainvälisesti tästä ilmiöstä, niin puhutaan järjestäytyneestä rikollisuudesta, puhutaan erittäin isoista rahoista. No, tiedättekö te tytöt, mikä on pedofiili? Joo. Joo. Mikä? Korostaisin edelleen sitä, että vanhemmat ja opettajat saisivat omat lapsensa ja ne lapset, kenen kanssa he on tekemissä, ymmärtämään sen, että älkää laittako semmoista materiaalia internettiin, mitä ette haluaisi laajempaan levitykseen. Tehokkuuden ja säästöjen saamiseksi yhä useampi